Nauhoituksesta ja Jari Lindström varmaan suurella jäsen, myöskin Anssi Tärkeä. Ja tuolla PR-hommaa tekee meidän myöskin valtuutettu Ilsa Timonen. Asia löytyy ollut. Sitten meidän tuorein täällä Pertti Pavonen, myöskin valtuutettu. Paikallisia aktiiveja myöskin täällä kutsuttaa Leena Rämä. Kiitos vaan, että paikan päälle tullut tänne näin ja tässä kauhean pitkään puheita pitää, koska varmaan ei puheet niin paljon kiinni. Tässä varmaan voitte sitten tulla keskustelemaan eläisyyden jälkeen tai myöskin paikallisen ihmisten kanssa. Ja myöskin voi sitten varmaan ilmoittaa kunnallisvaali ehdotuksia. Sen verran ihmiset ovat pitää suomalaisen tarjoamaan kokkaa. Tässä on kaikkein mainitsemassa, niin ei sinne vaan. Totta kai teistä kuulekaan. Timolla on asia, Timo varmaan painamassa. En viitti pidempään puhua tästä, että ole hyvä vaatii. No niin, kuuluuko? Pistetään pikkusen kierroksia. Terveisiä Kouvolaan ja ympäristökuntiin. Olen todella iloinen, teitä on paljon liikkeelle ja hyvät ystävät. Tämä on tilanne joka paikassa. Yleensä satoja ihmisiä paikalla ja gallupit sanoo, että peli on ratkennut. Se ei ole ratkennut yhtään mihinkään, koska sinä ratkaiset nämä vaalit. Ja näissä vaaleissa, kun ihmiset antavat äänensä sille ehdokkaalle, jota he todella kannattavat, niin tulos on aivan erilainen, kun ruvetaan taktiikkapelejä pelaamaan. Hyvät ystävät, tämä Kouvolan seutu oli meille perussuomalaisille viimeksikin erittäin hyvä. Meillä on täältä paikallinen kansanedustaja ja olen itsekin kiitollinen aina siitä tuesta, mitä täältä päin olen saanut. Kun olin Haminassa armeijassa, kävin aina katsomassa KK-pelejäkin ja tietysti mun hevonenkin on juossut tuossa Kouvolan raviradalla viimeksi, kyllä tuli pitkä lautta, mutta sellaista on elämä. Hyvät ystävät, mä muutaman ajankohtaisen asian haluan teille tässä sanoa ja tänään tehdään jälleen uusi sopimus siitä, jolla meidän rahoja viedään Etelän helmaan. Ja jos katsoitte eilen TV-keskustelua, niin mä johdin eilen ulkoasiainvaliokunnan kokousta, joka lähetti lausunnon EU-valiokuntaan, joka sen tänään päättää. Ajatelkaa, tehdään taloussopimusta siihen aikaan, kun eduskunta ei ole koolla, me olemme istuntovapaalla kaikki. Tästä sopimuksesta ei ole olemassa toistaiseksi englanninkielinen teksti, on vain hirveä kiire päättää siitä. Ja se päätetään tänään yhdessä eduskunnan valiokunnassa, ei ollenkaan istunnossa. Ja Erkki Tuomiojalle annan siitä tunnustuksen. Hän muutama päivä sitten sanoi, että tässä sopimuksessa ei ole järjen häivää. Se on parhaimmillaankin tarpeeton ja pahimmillaan vahingollinen. Ja se nyt nimittäin on niin, vaikka tästä tulee varmasti joskus tursua jo korvista ulos. Mutta mä haluan ja sanon sen, kun nämä asiat tiedän EU:ssa itsekin olleena parlamentissa, että yhteistyölle kyllä, yhteismarkkinoille kyllä, suomalaisen yrittämisen ja työn viennille kyllä, mutta ei sille, että meidän työmme tuloksena pistetään isoja miljarditolkun vastuita meille samaan aikaan, kun meillä eläkkeet, hyvinvointi, vanhustenhuolto, terveydenhuolto, meidän lapset joutuvat leikkauksen kohteeksi. Ja hyvät ystävät, ikävä tämä on sanoa, mutta näiden vaalien jälkeen maalis-huhtikuussa tulee uudet leikkauslistat. Ja silloin kun sanotaan tästä, meidän vastuita on korotettu, niin ei käy. Oli kovaa tekstiä, mutta ei se mitään.
Vaihdetaan mikrofonia. Mä otan esimerkin. Mä menen tuohon Kouvolan raviradalle, mä kerron, että miten tää raha kulkee. Mä menen Kouvolan raviradalle, pelaan hevosta numero 3 ja se voittaa. Mä oon ostanut sille 20 lapun ja sit kun se voittaa kertoimella 2, mulla on 40. Eli mä oon ottanut riskin ja voittanut, niin mä saan ne rahat itselle. Näin pörssipelurit ovat tehneet 10 vuotta Italiassa, Espanjassa, Kreikassa, Portugalissa, Irlannissa. Miten niin? No kun ne tulivat euroon, niin niiden riski putosi rahoitusmarkkinoille. Ja ne saivat valtavat määrät lainoja. Englantilaiset pankit, saksalaiset pankit, ranskalaiset pankit työnsivät ne täyteen rahaa, koska ne ei olisi ikinä drakmamaana, pesetamaana saanut näitä lainoja. Oli vähän samanlainen tilanne kuin meillä, kun säästöpankit ja monet työnsivät lainaa kaiken maailman joppareille ja me tiesimme, miten siinä kävi. No nyt kun 10 vuotta näin on tehty ja tuli maksun aika, niin ne sanoo, että 10 vuotta tehtiin voittoja, mutta nyt täytyy olla tukipaketit, että pelastakaa meidät. Mä otan esimerkin. Minä menen jälleen tonne raviradalle, mutta pelaan hevosta numero 5. Te tiedätte, kenestä oli kysymys. Oli kysymys Lipposesta. Se ei voitakaan. Eli mä menen sinne ravikuitelle ja sanon, että ei, sulla on väärä hevonen, ei rahaa. Mitä silloin tapahtuu? Silloin tapahtuu se, että minun pitäisi kärsiä tämä menetys, koska mä olin pelannut riskillä. Mutta ei, minä tuun Kouvolaan ja sanon, että maksetaan me kaikki. Tällä lailla tämä asia tehdään. Eli ne, jotka on ottanut riskin, pelannut, jos tulee potti, ne pistää omaan taskuun. Ja jos menee pieleen, ne tulee pitkin Eurooppaa, myös Suomeen ja sanoo, että kuule, sinä maksat. Tämä on kovaa puhetta, mutta näin tämä menee. Hyvät ystävät, mikä on tasavallan presidentin tehtävä? Mikä on tärkein tehtävä? Tehtävät löytyvät laista. Sitä on illasta toiseen puhuttu: ylipäällikköys, nimitysvalta, valtionpäämiehenä toimiminen, ulkopolitiikan johtaminen yhdessä valtioneuvoston kanssa. Kaikki tämä on hyvä. Mutta presidentin tärkein tehtävä on Suomen ja suomalaisten asioiden ajaminen ja puolustaminen. Se on se tärkein tehtävä, jossa presidentti voi olla mukana, voi olla esimerkkinä, tukena, puolustamassa meillä ja muualla. Se on se tehtävä, koska presidentti on kaikkien presidentti, oli hän äänestetty tai ei, ja hänen pitää olla kykenevä kasvamaan siihen, että hän pystyy ottaa kaikki huomioon ja puolustamaan. Sellainen on hyvä presidentti. Sitten kun minulle sanotaan, että onko Timo eväitä, mä sanon, että sen päättää kansa. Jokainen äänellään päättää, että onko eväitä. Kerron vaan, että koulutus on valtiotieteen maisteri, kansanedustaja vuodesta 2003, kaupunginvaltuutettu, olen ollut Europarlamentissa, perhesuhteet, vaimo on lääkäri, 2 lasta meillä on, poika täyttää 15 pian, tytär on 12. Olen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, puhun 3 kieltä sujuvasti. Tämä on se muodollinen asia, mutta 2 isoa vaatimusta on. Toinen on se, että hänen pitää olla Suomen kansalainen, jotta hän voi olla ehdokkaan. Ja toinen on se, että pitää saada eniten ääniä. Suomen kansalainen mä olen, ja olen ehdokkaanakin, ja musta voi tulla presidentti, jos sinä äänestät minua. Ja minä tulin Kouvolaan ihan sen takia, että sinä äänestäisit minua. Tästä on kysymys. Ja hyvät kuulijat, nyt kun näköiset gallupkauppiaat ja ennustajat ovat liikkeellä, kun mä katsoin tänään Ilta-Sanomien kantta, niin tulin surulliseksi. Siinä oli Väyrynen ja Haavisto ja teksti oli, että loanheitto on alkanut.
oli todella kiva, ettei ollut siinä kannassa. Nimittäin ei se lokaa heittämällä tämä asia muuksi muutu. Tiedän kokemuksesta, mitä se on. Hyvät ystävät, moni teistä sanoo, että sinulle pistettiin näissä tenteissä, aina kysyttiin kaikkea mahdollista. Ootko kävelytestissä, onko kakkureseptiä, usko ja autuus, kuinka se nyt on ja mitä sitten, kun tuo on sanonut tota ja toi on sanonut tätä. Mä luotan siihen, että ihmiset katsoo, onko kohtelu oikeudenmukaista vai ei. Mutta tärkeintä, mitä presidenttiehdokkaan ja poliitikko, joka hoitaa muiden ihmisten asioita, on se, että hänellä on kyky kestää henkistä epämukavuutta, eli niin sanotusti painetta. Eli silloinkin, kun tulee vastaan, niin pitämään nansa, koska ei silloin, kun on tärkeistä asioista kysymys. Ja hyvät ystävät, tähän lopuksi haluan sanoa, kun tullaan, että mitkä ovat poliittiset näytöt, mitkä ovat ne teot. Tämän puolueen perusti 4 kaverusta: Raimo Vistbacka, Urpo Leppänen, Kari Päärlund ja minä kesällä Saarijärvellä 1995. Meitä oli 4. Ja kun moni sanoo, että ei yhdellä äänellä ole merkitystä, niin te tiedätte, että totta kai on. Sinun äänelläsi on kaikki mahdollinen merkitys. Ja sitten 4 kaverin yhdistyksestä kasvoi ensin 300 jäsenen puolue ja 15 vuodessa 560 000 suomalaisen äänestämä puolue, jossa täällä on minun lisäkseni kansanedustaja Jari Lindström, teidän oma poika, itse olette äänestäneet eduskuntaa ja on vielä 2 muutakin täältä vaalipiiristä. Niin on aivan varma, että äänellä on merkitystä. Ja mä oon yhteistyökykyinen ja halunen mies. Mulla on vahvat mielipiteet. Olen voimakas mies siinä mielessä. Mutta olen yhteistyökykyinen. En minä vihaa ketään eikä pelkää kilpailevia asioita. Yksin en ole tehnyt tätä liikettä eikä tätä puoluetta. En suinkaan. Yhdessä kannattajien ja äänestäjien kanssa. Mutta hyvät ihmiset, mä oon johtanut sen. Mun puheenjohtajakaudella mä oon saanut muut ihmiset mukaan. Mä oon saanut kansalaisia innostua. Tässä tuntui oikein mukavalta, kun kävi rouva sanomassa, että mä oon nyt ruvennut politiikkaa seuraamaan, tai toinen sanoi, että mä tulin Ruotsin pyhkältä sua katsomaan. Ja tää on se, mitä mä haluan. Mä haluan, että me suomalaiset olemme liikkeellä, että me hoidamme itsemme lisäksi muiden asioita. Me välitämme muista, koska kyllähän me välitämme läheisistä, yhteiskunnasta, ympäristöstä. Mehän olemme ihmisiä. Ja Suomi on hyvä ja vahva maa, yhteistoimintaan pystyvä maa, mutta kaikista tärkein asia on se, että on oikeudenmukaisuutta. Me kestämme koviakin aikoja, jos on oikeudenmukaisuutta. Mikä on pahinta, mikä ihmisiä rassaa, lukien minä? Se, jos kokee tulleensa epäoikeudenmukaisesti kohdelluksi. Tämä on se iso asia. Ja sen takia mä oon ehdolla, että ne ihmiset, jotka kannattaa perussuomalaisia ja Timo Soinia, voivat äänestää Timo Soinia. Presidentinvaalien alla sanottiin, eduskuntavaalien alla sanottiin, että on se kauheita, kun sitä Soinia ei voi äänestää, kun siellä on Uudellamaalla. Mutta nyt voi koko Suomessa. Sinä voit äänestää, sinä asut missä hyvänsä. Voit soittaa lapsille, sukulaisille Ivaloon, Lappeenrantaan tai vaikka Raumalle, että nyt voi äänestää Timo Soinia. Tässä on jonkun verran aikaa, jos teillä tulee jotain asiaa, niin olen tässä käytettävissä kysymyksille, mutta tiedän, että moni haluaa myös vaikka valokuvan tai nimmarin, sekin käy. Nyt keskustellaan. Ja vielä 2 asiaa. 2 asiaa vielä. Jos kannatat minua, äänestä minua.
Jos haluat, että mä pääsen toiselle kierrokselle, puhu minun puolestani, tee vaalityötä puolestani nämä 2 päivää. Sen jälkeen vaaliurnassa on yllätys. Kiitos. Meitä oli alkuun 4, nyt on 560 000, kyllä sama oli. Joo, jos on kysyttävää mitä. Kyllä kuule, muitten on pakko kasvaa meidän kansanedustajien muitten on pakko kasvaa. Muuten ei tule mitään. Noniin, korjaa. Englanti, Ruotsi ja Suomi on sujuvaa, Saksaa ymmärrä, Venäjä osaa aikaa. Joo. Ota selvä, nyt voit sanoa, että... Joo. No niin, hyvä. Ei oo pipoja valitettavasti. Karilla on vissiin ollut, mutta no niin. Etkö sä minun yrität filmata siinä? Kato pitkäs pätkäs. Ole vai? Ei kai. Koko puheen. Hirmu hyvä puhe. Ei miehen tarvitse miettiä mitä. Joo, kyllä Timolla on tuo sana hallussa ja puhuu asiaa ja puhuu niin kansanpeliset, että varmasti jokainen ymmärtää. Ilman mitään turhia kiemuroita. Onko sun ripata mulle rahaa nostaa ton pajan? Minkä pajan? Tee pajan.
Ai paljon se maksaa? 15 euroa. Paitaa myymään, herra ostaa paidan. 15. No minä Nostan paja. Joo, onko koko mikä? Mikä? En mietiä Tuo mitä. on ison koko tuo XL ja nyt on L. Tää on L kyllä. No nyt mä käytän samaa. Eihän ne kaikki ole. Ei. Ei. Nää on kaikki isoja. Lisää siinä nostaa ihan. Selvä. Eihän niistä 10 ole mulle vielä antaa tärkeintä. Mulla on Ah. Eikö sulla ole No, iso raha? Onko semmoisen kassoja? Eihän me nyt koko hankkia mikään ruokaankaan. Miten se pitää rikkoa? 10 mitoitus. Juuri tämä on Helsingin. Joo, niin just pertaa on persoonaa. Vippaa sitä kaveri. Kato nyt. En mietitä. Mä otan tähän. Joo. No onko se nyt, Nyt on. Ja nyt me sain paija. miten se raha sitten? Se on sitä persoonaa rahaa tämä. Eikä näitä. Sitten olisi ollut vajetta maassa. Kerro sinä sitten. Niin. Selvä. Ei, onko kuljetetaan? Onko tää puukenteen vai? Minkä näköinen naapparikki siellä on? mitä? No video on. Se on sellainen, vaikka meillä on melkein aina vaalitaan vähintään puolet, että ei enää.